Masatmoto keittiöveitsi. Tähän pitäisi askarella ainakin uusi kahva. Tuolla on pientä jotain hiusmurtumaa olevinaan. En tiedä onko vanhan korjauksen jälkeen jossakin vai ei. Jos tämä nyt tuosta vaikka katkeaisi jostain syystä, niin tehdään tästä sitten vaan pikkuveitsi jäljellä olevalla mitalla. Mutta ensimmäisenä pitäisi kalauttaa tuosta noin niitä pois. No niin, sitten mallaillaan siihen paikalleen ja katsotaanpas. No, lähtee tulemaan. Jes. Sitten toinen. Toivottavasti ei tule mitään isompaa damoa. Joo. Noniin. Ne tuli sillä tavoin ulos. Sitten vaan pitäisi koittaa jotenkin reuhtua ne kokonaan ulos. Siinä olisi Previkka-videolla esiintynyt pienempi Masamoton kiuto nyt vähän välivaiheessa jo. Eli eepenipalikat on liimattu sinne karalle ja tapit hakattu sieltä irti. Terä luonnollisesti teipattu. Tässä seuraava projekti olisikin lähteä sitten muotoilemaan toi kahva ja siihen perään sitten nuo tapit hakkailla taas paikalle. Lähdetään sitten tällä hakemaan karkeata muotoa.
saatu niin sanotusti aika hyvin tasalle. Ehkä jotain pientä röpöä vielä tuolla karassa, että tuosta ehkä voisi jonkun millin murto-osan vielä hienosäätää. Sitten voisi seuraavaksi siirtyä tänne vattan puolelle. Sen jälkeen ohennella nämä palikat tästä nämä paremmin käteen sopiviksi. Pyöristellä sitten. Alkaa näyttää ihan veitteltä taas. No niin. Toiselta puoleltakin otettu niin pitkälle, kun koneella vaan suinkin ylettiin. Seuraava sessio mennään remelillä ja käsiviilalla. Karkealla viilalla tuolta saa sitten rouhastua nuo pienet patit pois. Ensin remelillä menee niin liki terää kuin vaan uskaltaa. Alkaa olla aika käteen sopiva, vaikka ei mikään mukava, mutta kyllä tällä henkensä pitimiksi varmaan pilkkoisi jotain. Kahva alkaisi sitten olla muodossaan. Hieman on karassa pientä rososuutta tuolla jäänyt, ei viittynyt hirveän syvälle rouhiin, että koko kara häviä. Koloissa kuitenkin pitäisi olla epoksia sen verran, että on ikään kuin tiivis, ettei sinne pääse mikään kosteus muhimaan sitten. Seuraava homma olisikin oikeastaan reikiä vähän avartaa kalvaimella ja nakuttaa tapit paikalle. Tähän luulisi riittävän semmonen noin kierros. Okei. Tässä viimeisessä olikin jotain vähän jo ikään kuin levinnyt, mutta suopi nähdä. Kyllä se sinne jotenkin tulee menemään. Sitten olisi tapit hakattu paikalleen ja sinne väljempäänkin koloon ihan hyvin se laajeni. Ei näy mitään välystä. Ei ole väliä. Ei ole väliä. Täälläkään on väliä. Siellä on ja pysyy. Sitten vaan vielä vähän hienommalla paperilla kauttaaltaan läpi ja alkaisi olla valmis. Öljy tietty lopuksi vielä. Sitten olisi kahva kevyesti öljytty. Poistetaan potilaalta kääreet. Noin. Aika heikkoa suorittamista, kun en edes telon itteeni. Sitten vaan teräkondikseen ja testiin. Tehdään ensin timantilla uusi kärki.
Nyt on uusi kärki ja 1.500 perusterotus. Tää vähän tarvikkeita testillä. Juu, ihan kelpo peli. Noin, nyt on vielä enemmän epäpuhtaudet putsattu tuosta kahvan tyvestäkin. Naguralla ihan täältä näin vaan. Ja tää alkaisi niin olla aika lailla tässä. Tästähän tuli ihan käyttöpeli lopulta.